Kiitoksia ja kiitos, että saan olla täällä puhumassa tästä aiheesta. Ja myöskin, mitä tämä nyt on aamupäivää kaikille minunkin puolestani. Ja tosiaankin tämmöinen aihe mulle tuli kuin kuntoutuksen tietopohja. Ja tuossa muutamia asioita, mitä mä vähän tässä käyn läpi nopeasti. Iso asia, kokonaisuus, joka niin vaatisi paljon enemmänkin aikaa, mutta käytän siihen nyt tämän noin 15-20 minuuttia. Ja katsotaan vähän näitä käsitteitä tässä alussa. Tämä kuulostaa kauhean tylsältä, mutta mä silleen, että ollaan sitten samalla kartalla, niin otan tässä muutaman asian. Eli toi on tuossa toi kuntoutuksen määritelmä tuolta kuntoutuksen uudistamiskomitean loppuraportista. Mutta mä käytän nyt puhujan oikeutta, ja tämä on niin kuin ikään kuin vähän myöskin aasinsilta siihen, että mä puhun tässä esityksessäni paljon enemmän toimintakyvystä ja sen arvioimisesta kuin itse asiassa kuntoutuksesta kokonaisuutena. Ja sitten siitä tietopohjasta, että mikä se ihmeellinen tietopohja on, niin siihen mä kohdistan tämän esitykseni. Ja tässä siis on toi toiminta ja työkyky on mainittu. Kuntoutuksahan kohdistuu siihen yksilön, kuntoutujan toimintakyvyn ylläpitämiseen ja edistämiseen. No mitä se siis se toimintakyky on? No se on varmaan teille kaikille tässä salissa ja siellä netinkin takana oleville niin ihan selvä juttu, mutta haluan nyt vielä muistuttaa, että toimintakyky on siis se kokonaisuus, eli se on fyysistä, psyykkistä, sosiaalista, kognitiivista toimintaa ja kaikkea sitä, mitä se ihminen tarvitsee siinä arjessa selviytyäkseen. Ja se ympäristö pitää ottaa sitten huomioon. Eli tämä on se, mitä sitten yleensä mitataan nämä toimintakyky siinä kuntoutuksen yhteydessä. No lainsäädäntökin edellyttää hyvää arviointia. En mene siihenkään sen enempää. Tässä on nyt mainittu näitä lakia ja tosiaan katsotaan, mitä sitten tulevaisuus tuo tullessaan, että sanooko lakipykälä jotain muuta sitten jatkossa vielä lisää. Mutta sitten se kolmas asia, eli tuossa oli kuntoutus, toimintakyky ja nyt on tietopohja. Ja se tietopohja voi olla silleen vähän kummallinen käsite, kun se vilisee sille yleensä puheessa, niin mä oon yrittänyt tässä vähän nyt hahmottaa teille, että mistä tietopohjasta nyt on puhetta. Eli meillä jokaisella on varmaan jonkunlainen tietopohja, vaikka ajatellen oman koulutuksen pohjalta tulevaa tietoa. Sekin on tietopohjaa. Päätöksenteossa ja johtamisessa tarvitaan tietoa. Ja siellä voidaan hyödyntää monenlaista tietoa. Vaikkapa kaikkia tieteellisiä tutkimuksia, raportteja, selvityksiä ja niin edelleen. Mutta sitten on olemassa sellainen tietopohja, joka kerätään järjestelmällisesti ja yhdessä sovituilla tavoilla. Koska se on sitä, sieltä tulee dataa, joka mahdollistaa vertailukelpoisen tiedon tuottamisen. Eli nyt tässä yhteydessä mä tarkoitan tällä tietopohjalla todellakin sitä järjestelmällisesti kerättyä tietoa tai dataa, joka sitten täytyy itse asiassa analysoida sen käyttäjän haluamaksi tiedoksi. Eli se voi nyt olla tässä tapauksessa sitten vaikka numeroita siellä. Jos ajattelette vaikka Exceliä, niin siellä olisi vain kauhea kasa numeroita. Se on sitä dataa ja se pitää analysoida tiedoksi. Tai se voi olla sitten tietenkin yhtä hyvin jotain laadullista tietoa ja niin edelleen. Tai vaikka tulevaisuudessa ja nykypäivänäkin jo videoklippejä tai mitä vaan. Et sekin voi olla tietoa. Mutta se pitää analysoida siis. Eli tällaisesta tietopohjasta on silloin nyt tässä esityksessä kyse. No mitä siis kuntoutuksen tietopohja tarkoittaisi ja mistä se voisi koostua? Tässä on nyt yksi tämmöinen esitys. Mä koostin siihen tällaisia asioita, mutta varmasti voi olla vielä joitain muitakin näkökulmia, mitkä tähän pitäisi lisätä. Mutta tässä on nyt ainakin tällaisia, mitä mulle tuli nopeasti mieleen. Eli se tietopohja koostuisi, jos me ajatellaan koko kuntoutusta, niin siitä kuntoutuksen prosessin tiedoista. Eli milloin kuntoutus alkaa, milloin se loppuu, kauanko se kestää ja niin edelleen.
mutta myös sitä, että mitä resursseja siihen kuntoutukseen käytetään. Eli henkilöstömäärät ja tietenkin se kova raha. Eli paljon ne kustannukset on sitten siihen, kun sitä kuntoutusta tehdään. Sitten on tietenkin erilaista kuntoutusta ja kuntoutusinterventioita. Niin meidän pitäisi tietää, että mitä se sisältö on ollut. Koska se on myös, mikä on siis kytköksissä tietenkin siihen henkilöstöön ja resursseihin ja niin edelleen. Ja sitten kuntoutuksen laadun tiedot. Eli mä tarkoitan tässä nyt lähinnä, tämä on ehkä vähän semmoinen hassusti sanottu, mutta tarkoitan siinä lähinnä vaikka niin kuin asiakaskokemuksia. Onko ihminen tyytyväinen siihen, mitä se on saanut? Onko kuntoutusta saatavilla riittävästi? Onko se saavutettavaa ja niin edelleen? Tämmöisiä asioita kaikkia siitä laadusta. Mutta sitten toi kuntoutujan tiedot. Ja se on se kohta, jota mä nyt vähän tässä lähden avaamaan. Eli kuntoutujan tiedoista, että mitä sitten se, kun se kohdistuu se kuntoutus yleensä siihen kuntoutujaan, eli työ- ja toimintakykyyn, niin miten sitä arvioidaan ja mitä tietoja, niin kuin miten sitä tietoa sieltä saadaan. Valitettavasti nämä tiedot on aika vähissä, jos ajatellaan silleen kansallisella tasolla tietopohjaa ja kuntoutuksen tietopohjaa. No ei siitä nyt kyllä näistä muistakaan ole semmoista kokonaiskäsitystä, mutta tämä kuntoutujan näkövinkkeli on kyllä niin kuin minimaalinen tällä hetkellä kansallisesti. Mutta siis me tarvitaan mittarit. Tuolla alhaalla lukee toi mittarit-sana. Se tarkoittaa sitä, että tarvitaan mittarit, joilla mitataan, ja ne pitää yhdessä miettiä ja sopia, että saadaan vertailukelpoista tietoa. Ja indikaattorit on sitten se, että siitä tiedosta, joka on saatu, tai se data on saatu kerättyä, niin sitten yhdessä sovituilla tavoilla sit muodostetaan niitä indikaattoreita, jotka kuvaa sitä kuntoutusta sitten eri näkökulmista. No, meillä on kuntoutuksen tietopohjahanke THL:ssä, ja hankesivuit löytyy googlaamalla nimellä KUTI-hanke THL, niin saatte siitä sitten lisätietoa. En käytä tässä nyt tämän hankkeen esittelyyn sen enempää aikaa, vaan että kerron vaan, että me tehdään siinä kaksi suositusta. Toinen on yleisen toimintakyvyn itsearviointi yli 15-vuotiailla, sen niminen suositus, ja toinen kohdistuu aivoverenkiertohäiriöpotilaiden toimintakyvyn arviointi. Ja meillä on asiantuntijaryhmät, joiden kanssa me sitten sitä työskennellään, ja tämän vuoden aikana pitäisi olla valmista. Jatkorahoitus on meillä auki vielä, mutta yritetään saada sitä toimintaa pysyväksi. Mitä me sitten tehdään tuossa hankkeessa? Niin siellä on kolme tavoitetta, tai ne on ryhmitelty tuolleen kolmeen. On asiakastyö, eli ihan yritetään yhtenäistää niitä käytäntöjä siellä toimintakyvyn mittaamisen ja arvioinnin käytäntöjä siellä asiakastyössä. Eli valita sinne hyviä mittareita käyttöön ja ohjeistaa, miten niitä käytetään. Ja sitten on noin indikaattorikokonaisuus, eli tämä tieto. Eli ei ole yhteisesti sovittuja noita indikaattoreita, joilla kuvataan sit sitä kuntoutuksen tilaa, onnistumista. Että voitaisiin vertailla, voitaisiin seurata, voitaisiin arvioida. Niin näitä meillä ei ole. Niin me yritetään niitäkin siellä sitten miettiä ja määritellä. Ja jotka nousisivat noista asiakastyössä käytettävistä mittareista. Ja siitä tiedosta, mitä sillä tuotetaan. No, tietojärjestelmät on tuossa kolmantena kohtana mainittu, koska tällä hetkellä on aika haasteellista. Meidän tietojärjestelmät, jos ajatellaan koko maata, niin ne ei sille toimi oikein yhteen. Eli sitä tietoa on tosi vaikea sitten vetää yhteen ja kerätä yhteen paikkaan ja sitten lähteä analysoimaan ja nostaa sieltä niitä asioita sitten esiin. Niin tässä tarvitaan vielä tietojärjestelmien kehittämistä paljon, mutta sitä me emme
tee suoranaisesti, vaan me siihen yritetään vaikuttaa. Muutamia asioita toimintakyvyn arvioinnista siltä ajatellen, että se tietopohja, että se olisi sitten vertailukelpoista se tieto, mikä lähtee sitten nousemaan sieltä, kun arvioidaan. Kaiken kaikkiaan se toimintakyvyn arvioinnin prosessi on kokonaisuus. Se ei koske vain yhden mittarin käyttöä, että miten minä käytän jotakin mittaria. Se ei ole se kokonaisuus, vaan se kokonaisuus kattaa paljon enemmän. Ja se valmistautuminen siinä alussa on jo tärkeä. Ja toi, mitä olen nostanut, että se viisauden alku on tuossa alussa. Pitää ymmärtää, miksi halutaan arvioida ja mitä tarkasti ottaen halutaan arvioida. Siitä se lähtee. Jos tähän ei osaa vastata, niin mun mielestä on kyllä aika hankala lähteä tekemään yhtään mitään. Menee hakoteille jo alkumetreillä. Eli ei kannata ottaa mitään, ei lähteä niinku tekemään mittauksia, jos ei tiedä, mitä varten niitä tekee ja miten niitä tehdään. Ja miten aikoo käyttää sitä tietoa. Sinne valmistautumiseen kuuluu myös se mittarin valinta. Ja se tarkoittaa, että yksiköissä tai organisaatioissa se tehdään yhdessä. Mutta myös niin, että ei sitten silleen, että joka yksikkö valitsee oman mittarinsa. Että me halutaan tämä käyttöä, vaan niin, että sitä sitten voisi niinku verrata myös kansallisesti. Eli silloin kannattaa vähän seurata, että minkälaisia ohjeistuksia on olemassa ja valita sitten sitä mittaria käyttöön siltä pohjalta, että sitä voisi sitten verrata myös muualle. Toteutus on tietenkin se, että milloin tehdään sitten niitä mittauksia. Ja olisi hyvä, että se on, tai siis sen pitäisi olla systemaattinen arviointi niillä yhteisillä käytännöillä. Silloin se tieto lähtee kertymään samalla tavalla. Ja hyvät arviointimenetelmät, toimija tietokanta on meillä THL:ssä ylläpidetään sitä, eli toimintakyvyn mittaamisen ja arvioinnin tietokanta. Mä toimin sen koordinaattorina ja ollaan ylläpidetty sitä jo vuosia. Ja siellä on arvioitu noita mittareita esimerkiksi. Sitten tietenkin asiakkaan itsearviointi kannattaa muistaa. Se tahtoo aina unohtua, mutta asiakkaan sana on kyllä, pitää ottaa huomioon. Ja sitten tietenkin ammattilaisen arviointi. Mä oon laittanut moniammatillisuus on aika usein kyllä kyseessä sitten, että hyödynnetään useiden ammattiryhmien arviointia. Tulosten tulkintaan. Eli pitäisi tehdä sitten se yhteenveto kaikista siitä saatavilla olevasta mittaustuloksista tai yleensä tiedosta, mitä siitä asiakkaasta on. Eli se yksi mittari ei sitten taas ratkaise niinku kaikkea. Et se ei ole se, joka kertoo, että mitä tässä tehdään, vaan kyllä se on toi ammattilaisen asiantuntemus, joka vetää yhteen sitten sen tiedon ja tulkitsee sen. Siellä määritellään sitten tavoitteita ja interventioita ja niin edelleen, kun se on tulkittu se tieto sieltä. Ja sitten kirjaaminen pitäisi olla yhtenäistä, huolellista, täsmällistä. Ja jos se olisi rakenteisesti tehtynä, niin silloinhan se helpottaisi sitä jatkokäsittelyä, tilastointia, raportointia ja niin edelleen. Mutta tässä kohdalla on taas se ongelma, että järjestelmät ei aina toimi yhteen, niin on vähän haasteellista. Ja myöskin se, että onko rakenteisuutta olemassa vielä meillä. Eli me tehdään THL:ssäkin toimintakyvyn tietomallia, joka mahdollistaisi tämmöisen rakenteisen kirjaamisen myös toimintakykytiedolle. Sitten mä siirryn niihin mahdollisuuksiin ja niin edelleen, niin se mahdollisuus on täällä. Tulosten hyödyntämisen mahdollisuudet on siinä, kun, ja ne hyödyt on parhaat, kun se kokonaisprosessi onnistuu. Et jos tuolta yksikin palikka niin kun katoaa, niin kyllä se tekee ison aukon siihen tiedon käyttämiseen. Eli muistakaa, jos ei nyt mitään muuta jäänyt mieleen, niin ainakin se, että toi kokonaisprosessi olisi hyvä saada handlaamaan hyvin. Ja tuossa on muutamia asioita, missä sitä voidaan ehkä hyödyntää, tätä toimintakykytietoa esimerkiksi. Eli tässä on jo edelliset puhujat maininnut vertailusta, seurannasta, resurssien jaosta, vaikutusten arvioinnista,
johtamisesta ja kehittämisestä, muun muassa näitä, varmasti vielä muutakin. Mutta kaikkeen tähän sitä voidaan hyödyntää. Sitten mä kerron vähän haasteista. Tuossa on esimerkkinä kuntoutuksen tietopohja. Sitä ei nyt oikeasti ole, jos ajatellaan toimintakykytiedon kannalta. Meillä ei ole kansallista yhtenäistä tietopohjaa siitä. Iso ruutu kuvaa toimintayksikköä, pikku ruutu kuvaa yhtä asiakasta. Haasteet on siinä, että meillä ei ole niitä yhtenäisiä käytäntöjä. Ja me kaikki tahtoo käyttää niitä erilaisia mittareita. Eli tuossa on nyt arvioitu vain muutama yksittäinen asiakas yhtenäisellä tavalla. Se mittaaminen on myös satunnaista. Että vaikka ne olisikin sitten ne yhtenäiset mittarit käytössä, niin sitten vielä kuitenkin niitä käytetään ihan satunnaisesti. Että joku työntekijä käyttää, joku ei käytä. Toisaalla käytetään ja toisaalla ei. Tai sitten joku saattaa sooloilla ja käyttää kuitenkin jotain ihan muuta mittaria. Ja se tieto ei tule tänne yhteiseen pottiin silloin. No tässä on hyvä juttu. Nämä kaksi yksikköä on nyt päättänyt kuitenkin arvioida kaikki asiakkaansa samalla tavalla, jolloin sieltä nyt sitten, että nämä vois vertailla toisiaan näitä, niin kuin nämä yksiköt. Mutta noihin satunnaisiin yksikköihin, niin noita ei voi verrata, koska ei siellä ole se tieto täydellistä. Eli ongelmana on semmoinen reikäinen tietopohja, ja me ei saada sitä vertailukelpoista tietoa, ellei kaikki yksiköt rupea toimimaan niin kuin nämä kaksi hyvää yksikköä täällä on toimineet. Ja sitten nämä yksiköt täällä ei ole tehnyt mitään, tai sitten ne on käyttänyt sitä muuta mittaria, joka ei siis kirjaudu tänne yhteiseen pottiin. No niin, nyt ihmettelin, että mihin se kuva hävisi sieltä, mutta se on tässä tulevaisuudessa. Elikkä mun mielestä tässä on taas, en mene tähän resurssien jakoon ja näihin tiedon, tai siis tähän taustalle, mutta sehän siellä taustalla niin kuin isona uhkana on, tai en tiedä, onko se uhka vaan totuus, mitä me tässä kuultiin. Eli resursseja pitäisi jakaa ja tiedon tarve kasvaa. Eli jos me tiedettäisiin, miten vaikka meidän yksikössä niitä muistisairaita on, tai minkälainen niiden muistisairaiden tai kognitiivisen toimintakyvyn taso on, liikkuminen yhtenäisillä mittareilla, me voitaisiin osoittaa se paremmin ja kertoa myös muille, että tämä on tilanne näin. No, varmasti tietojärjestelmät kehittyy tulevaisuudessa ja me saadaan niin kuin tuota yhtenäistä tietoa paremmin ja voidaan hyödyntää sitä paremmin, koska sen mitatun datan määrä myös kyllä kasvaa. Et mennään varmaan kohti myös niitä big data-asioita. Mutta silti mä haluan korostaa, että tämä järjestelmällinen arviointi, ne yhtenäiset käytännöt, niin ne mahdollistaa sen parhaan vertailukelpoisen tiedon tuottamisen ja sitten sen hyödyntämisen myös. Ja tämä kaikki on niinku jokaisen esimiehen ja työntekijän niinku vastuulla, koska se tieto ei tule siitä yhdestä asiakkaasta ja potilaasta, jos sitä ei joku oikeasti tee. Ja kaiken tämän takana on kuitenkin se asiakas, se, jota tässä niinku, jonka pitäisi hyötyä tästä. Eli asiakkaiden tämmöinen yhdenvertainen asema niinku paranisi, kun niitä mitataan yhtenäisellä tavalla. Jotenka minä uskon, että joku päivä se kuntoutuksen tietopohja on täydellinen. Ja kiitoksia tästä.